yhden videopariin. Kävin heti aamusta katsastamassa ton kyseisen Crownin ja muutoskatsastin sitten samalla noi manteet tuohon autoon, niin se on sitten uudella omistajalla valmiina leimattuna. Tulee tuossa asiakas sitten aamulla tuomassa sen Fair Lady Zetan tähän valomuutokseen. Tuli tää Zeta tästä työn alle ja seuraavaksi tästä puskuri irti ja lähtee noita valoja duunaamaan. Asiakas on täällä olleella sitten pyörimässä jossain päin Mäntsälää, niin teen tän heti ja saa sitten heti alle, kun on valot tehty ja pääsee jatkamaan matkaa ja hoidetaan pois alta. Kuppi kuumaa vielä, niin lähtee homma ruuvaan. I'm changing who I am. A few moments later. Plan, rearranging my life and I won't look back ever again. You ain't see me activated. You better hope that you never see me agitated. I think about my actions plan. Nyt olisi valomuutos siihen tehty ja asiakas pääsee hakemaan tämän ja mä pääsen jatkamaan sitten hommiin. Kyseisen markin tosiaan myin ja sitten tossa pari päivän jälkeen alkoi toi kolmas vaihde vähän takkuilemaan ja laitetaan sinne uudet vaihteistoöljyt, kävi hakemaan Redline-öljyä ja heitetään RVS sinne vielä ja katsotaan jos se siitä lähtisi paranemaan päin, niin ne mä voihan tänään. Sitä ennen mä vastailen eka asiakkaiden viesteihin ja rupeen sitten vääntämään tätä vaihteistoöljyn vaihtoa. Päivä on mennyt tosi äkkiä, sain öljyt vaihdettu tohon, RVS tiputon huomen sitten tonne Askin puolelle, kun asiakas tulee sitten hakemaan ton, niin sitten se saa samalla sen tunnin verran veivata tuolla menemään, eli se käsittely vaatii sen ajan. Ja sit tuli tämmönen Toyota Crown Estate tähän välitysmyyntiin ja on muuten upea laitos. Yksi itse GT-moottorilla ja 117 000 ajettu, helmiäisvalkeen väli. BC Racingin BR alustasarja siellä alla ja yksiosaset manteet ja aerosarjaa löytyy, on hieno. Saa nähdä kauan tää tässä rivissä on. Tää pitäisi nyt niinku putsailla, puunata, pestä, ottaa esittelyvideo tonne YouTube-puolelle, laatii nettiautoilmoitus ja saada sitten linjoille asti. Mut erittäin siisti yksilö. Kello onkin 5:30, mä lähden tästä kotiin päin ja mä veikkaan, että mä tuun sitten illalla duunaamaan esteittiä. Kotona käyty tässä välissä, mä tulin työpaikalle duunaamaan esteittiä, mut parhaillaan esteitti ja koeajolla asiakkaat tuli kokeilemaan sitä ja tsekkaamaan, olisiko siinä mahdollisesti uusi JDM-kulkinen. Katsotaan, onko auto semmonen, mikä voisi olla asiakkaalle mieleen ja päästäänkö sitten vaihtokuviolla eteenpäin. Se jää sitten nähtäväksi vähän ajan päästä. Vielä ei kauppoihin asti päästy, mut nyt on auto pesty ja on siis siisti kyllä. Ai vitsi mä tykkään, tää on niin hyvän näköinen ja mä oikeesti dikkaan valkoisena tästä. Esteetti on vaan niin piru siisti malli. Ja tälleen laitettuna vielä ajetta. On hyvä. Huomenna mä käyn sitten kuvaamassa tästä videon. Otan myyntikuvat, laitan nettiauto puolelle ja se sitten jää nähtäväksi, kauan se sitten seisoo täällä, mutta uskokaa pois, ei kauan. Uusi päivä lähtenyt käyntiin, tän kävi kuvaamassa, tein tarkastuksen siihen ja nyt mulla on tässä työn alla tämmönen Toyota Velfire ja tähän on sitten valomuutos sitten seuraavaksi ja asiakas tuolla odottelee ja mä teen tän, niin pääsen sitten jatkamaan. Välitysmyyntikohteena meillä olisi myös tämmönen tosi harvinainen Lexus RCF ja näitä ei kovin montaa Suomessa oo. Ja tämmönen olisi nyt mahdollista myös hankkia sitten mun kautta. Tää on ihan vasemmalta ohjattava, mutta tässä autossa on semmoista luonnetta, että tämmösen ihan mielellään sitten voi myydä myös omasta rivistä. Oikee siisti yksilö ja täällä on ajettu semmonen 31 000. 2015 vuosimalleja ja vilkaistaan vähän tänne sisälle. Tästä tulee nyt esittelyvideo tonne B-myynti YouTube-kanavan puolelle, eli katsotaan vähän autoa läpi tarkemmin. Mutta semmonen 30584 tällä ajettu ja mikä tän hintalappu on, niin 85 000 niin vaihtaa omistajaa. Et siinä on auto, joka odottaa sitä
ostajaa. Siinä on Lexuksen tämmönen huippumalli ja 5-litrasella V8 tää on. Otetaan se vähän tosta eteenpäin ja mä käyn sitten tosiaan huomenna aamulla tätä vähän kuvaamassa. Ja tää on sitten asiakkaalla ihan kesäkäytössä. Tää saadaan niinku tähän toimipisteellä sitten ihan sovitusti ja on päivittäisessä ajossa. Kävin nyt aamulla kuvaamassa sen RCF:n ja nyt mulla on tää kube tässä työn alla, aloitan valonmuutoksen tekemisen siihen ja sit tossa on sit noit muit paperihommia pyöritettävänä ja mahdollisesti tänään tulee noita crowneja kattomaan. Ollu vaihteeksi taas vähän kiireistä tossa valohomma kesken. Ei oo silleen niinku aikataulua, kunhan se on torstai-illalla valmis. Sitten tää crowni, tästä pitäisi sähköistä kauppasopparia tehdä, asiakas mahdollisesti tänään tulee tai sitten loppuviikossa joku ilta. Tän kyseisen crownin kauppasin, tästä tehtiin kaupat tosiaan ja asiakas ensi viikolla tulee sitten hakemaan. Ja sitten, mitäs meillä täällä pihan puolella nyt olikaan käydä vilkaisemassa. Tätä kyseistä crownia tulee tässä asiakas pitkältä matkalta katsomaan ja mahdollisesti menee myös sitten eteenpäin. No on se aina mukavaa, kun on vilkasta ja kysyntää on tavaralle. Ja, kiitos vaan kaikille asiakkaille. 105-vitonen crowni meni tuosta kaupaksi. Elikkä se oli välitysmyyntikohde ja iso kiitos taas asiakkaalle, että sain auton myydä hänen puolestaan. Ja on se hyvä fiilis, on se mukava, kun saa toisen puolesta tuon myytyä ja sitten vielä jos on nopealla aikataululla. Totta kai osa menee nopeammin ja osa on vähän pidempään, mutta pyrkimys on siihen, että jokainen saadaan jossain vaiheessa myytyä. Joo, mä tuun illalla tämän asiakkaan valot tekemään. Tänään oli kyllä hoppu, ei päässyt duunaamaan kunnolla, kun siellä on paljon tekemistä, kun on semmoista lakkapintaa, mikä on lähtenyt osittain pois. Tuun illalla tekee, niin saa mahdollisesti huomenna sitten auton alle. No niin, nyt olisi niinku Ariston umpio tehty. Mä en nyt yhtään muista, että näytikö mä miltä näytti, mutta siinä oli semmoinen lakkapinta, joka oli puoliksi pois. Ja nyt ne olisi niinku fiksattu semmosiksi, mitä niistä on mahdollista saada. Tosta nyt ehkä näkee vähän, että minkälainen se oli. Saakohan tosta mitään selvää, kun en minäkään näe, kun tää näyttö on rikki, mutta joo, ne on tehty ja asiakas saa tulla huomenna noutaa. Kello tässä kohta 10:30, kohta tulee toi manuaali Mark 2, minkä mä myin. Niin sen myymisen jälkeen siinä on ilmennyt, että vaihde on takkuillut. Siihen mä vaihoin tosiaan Redline-öljyt ja laitoin RVS:n. En tiedä, vieläkö se jotain tekee ja nyt asiakkaalla oli sillä, että siellä oli jotain ääntä ilmennyt. Tulee sitten hinurilla Lahdesta tänne Mäntsälään ja mä ajattelin, että mä otan sen nosturille ja huomenna yritän siitä sitten laatikon vaikka irrottaa ja katsoa, että mitä siellä mahdollisesti sitten olisi. Että onko siellä jotain selkeää tekijää, että mikä se mahdollisesti aiheuttaa. Katsotaan se sitten ja toivottavasti saadaan sitä auto mahdollisimman pian myös asiakkaalle ehjänä alle. Nyt olisi uusi päivä korkattu, mulla tää markki tässä nosturilla ja siihen seuraavaksi sitten laatikko tiputtaa alas automyyjästä mekaanikoksi ja mekaanikosta automyyjäksi. Pari pulttia sieltä vielä ottaa irti ja perinteiseen tyyliin yrittää puntata se yksin sieltä alas. Laittaa tämmöiset likaiset vaatteet päälle, niin ei mene noin omat työvaatteet heti likaiset. Siinä nyt aamujumppana olisi laatikko irti ja joo, mä veikkaan, että tää laatikko on entinen. Katsotaan, tossa olisi mahdollisesti yksi uusi aski tiedossa, mutta se on heti semmonen pari tonnin reissu sitten siinä. Oli tossa ajatus justiinsa, että silleen kun kauppaa käynyt, että mä olisin nyt voinut hommata noin omat rengaskoneet tänne hallille, mutta jää nyt nähtäväksi, että homma on ihan vielä tässä vaiheessa, mutta yrittää saada nyt toi auto nippuun ja asiakkaalle sitten auto ajoa, ettei ollut niin kuin tämän vuoden ajot siinä.
sen verran päivää vierähtänyt, että mä sain nyt uuden askin. Inka kävi hakemassa tuosta yhdeltä harrastajalta Sipoosta. Ja nyt on uusi aski ja se olisi, tämä on uusi ja uusi, mutta käytetty. Ja se olisi ajatus laittaa paikalleen ja toivoa parasta, että kaikki olisi niin kuin ok, laatikko olisi niin kuin kunnossa, että ton suhteen ei ole mitään ihmeellistä tiedossa. Ja tätä vanhaa askia mä sitten jossain vaiheessa puran, otan tuosta noin kopat irti ja katon mitä kaikkea sinne tarvii uusia ja mahdollisesti sitten uusin ja teen tästä sitten ehjän askin. Sen verran tosiaan näillä on hintaa, että näitä ihan noin vaan roskiin kannata heittää. Crownista tehtiinkin kaupat loppuun ja siitä lähtee uuden omistajan matkaa. Erittäin siisti yksilö. Kiitos kaupoista ja mukavia kilometrejä uudella autolla. No niin, siinä asiakas tulikin sitten jeesaamaan illalla ja laitettiin yhdessä laatikko paikalle ja käytiin testaamassa ja nyt lähtee tosta Lahteen päin. Toimii ainakin hyvin, kun käytiin kokeilemaan ja toivotaan, että se nyt pysyy kans ehjänä ja laatikossa ei ole mitään ihmeempää. Joo, tosiaan toivoo nyt, että olisi kaikki puoli ok, niin ei tarvitsisi enää miettiä tota. Toki eri aski siellä nyt on ja pitäisi olla kaikki puoli kondiksessa. Olisi uusi päivä ja mun pitäisi nyt jotain chaserilla ehti tehdä. Tänä on aika kiireinen päivä, mulla tulee 3 välitysmyyntiautoa ja no, mä varmaan ihan peruspesen tänne ja yritän siistiä sen. Mutta ei ole semmoinen mikään näyttelytaso kunnossa tää ulkopuolisesti, että saa mennä nyt tämmöisenään ja lähtökohtaisesti mennään nyt paikan päällä. Et teitä seuraajia siellä todennäköisesti käy ja haluaa nähdä tän, jos ei ole ikinä aikaisemmin nähnyt, niin sitten tää on siellä myös näytillä. Mutta tänään viedään tää sinne Lahteen ja tuun sitten sieltä yhdellä autolla takaisin ja huomenna sitten töiden jälkeen paikan päällä itse kanssa. Chaseri aika lailla niin kuin puunattu, imuroitu, putsattu sisältä, ulkoilta pestyi ja tuli justiinsa sitten välitysmyyntiin tämmönen Farkku Civic. Ja tää on neliveto, vähän valmiiksi laitettu pirteemmän näköiseksi ja kyllä mä sanon, että on kyllä ihan törkeä siistin näköinen peli. Tänään sitten kun vien chaserin tuonne Lahteen, yksi asiakas jättää sen oman Altezza-gitansa sinne ja mä tuun sillä gitalla sitten tänne. Se jää mulle välitysmyyntiin ja kurkataan sitten, että minkälainen gita on kyseessä ja se voisi olla myös mahdollisesti sitten sun. Nyt olisi työpäivä pulkassa ja lähdetään valumaan sinne Lahteen päin ja käydään kurkkaamaan sekä pesumesta. Ja katsotaan paikan päälle, että onko tarvetta vielä huuhtaista autot, mutta sinne päin sitten. Nyt on Lahteen saavuttu ja auto saatu parkkiin ja täällä on aikamoinen pöhinä päällä. Kalustoa on ihan törkeen paljon, koko ajan tulee lisää ja tuolla lisää, tuolla takana lisää. Ja huomenna tosiaan sitten päivä kun avataan ja mä tuun duunin jälkeen sitten tänne. Elikkä tämmönen Altezza Gita 2JZ GE-koneella ja tää tulee nyt välitysmyyntiin tohon mulle ja toivottavasti tällä löydetään myös nopeasti uusi omistaja, mutta törkeä siisti. Mä tykkään tästä tummaharmaasta metalliväristä. Nyt on gita ajettu tänne hallille ja tätä pitää sitten rupea puunailemaan ja siistimään ja saattamaan se myyntiriviin asti, eli perinteiseen tapaan. No niin, nyt olisi fittedit taputeltu. Ei tullut kuvattu täältä mitään, mutta ihan varmasti monta muuta kanavaa löytyy, jotka on täältä tehnyt koosteen, että käykää ihmeessä kurkkaamassa sitten. Ja mutta tosiaan kiitän, kun katsoit tätä videon. Nähdään viikon päästä uudestaan. Heille kommenttikenttää jotain kommenttia, jos ei jotain mielenpäin.